Kuuma. Kuuma? Ei. Tai siis se, että saako sitä kiinni. Se lähtee tuonne metsään heti. Ei se Tämä on hienoa ampua. Saa leikkiä kelliä ja ajaa takaa. hyvät bileet. Tuliko mitään yllätyksiä? Yllättävän vähän tai niin mun mielestä juuri lainkaan, että säikähti noita haalareita. Mä vähän ajattelin, mutta toisaalta ihmiset oli niin lähellä, niin se oli vaan, odotin, että se saattaisi säikähtää, koska se oli semmonen, että ei varmaan ikinä tapahtunut sen elämässä vielä. Tässä on ei mitään hirveitä vaikeuksia ollut. Joo. Koiralla, sosiaalinen koira, siellä ottaa kontaktia siinä ja nyt pelehtii, lähtee yhteistyöhön tossa, siinä se ottaa kontaktia ja sitten käsittelyssä on niin liioitellun kontaktia sellainen, että suoraan suuhun ja syttelee ja sitten vie selälleen. Joo. Noin. Tällaisessa kyllä pärjää ihmisten kanssa, ei mitään. Joo. Leikki, hirveä halu heti alusta lähtien leikkiä, sitten tuo turvallisuus jää vähän niiseksi, että se ei ota suoraan sitä sieltä, vaan se vähän niin kuin leikki halu on hirveä, se sinkoilee tuossa teidän pomppii näin vastaan. Siitä se tykkää, kannattaa leikkiä. Takaa jo. Nyt me nähdään kunnon lähärät oikein. Ensimmäisellä kertaa se lähtee täysillä, juoksee saaliin ohi. Toinen kerta niin se pitää jo korinaa siinä, kun se on kärissä, että pääsee vaan lähteä ja pääsee ja juoksee sinne. Ja toisella kertaa tarttuu. Ja ensimmäisellä kerralla tarttuu kun tiedottaa. Toisella kerran ottaa ja pitää sen meidän kriteerin verran, eli sen 3,7 siinä suussa. Nämä oli tosi vauhdikkaita ja koira varmaan tykkäsi. Juokseen saaliin. Nyt se lähtee tästä lähtien kaikkiin liikkumaan. Joo, on se lähtenyt tähän mennessäkin. Aktiviteetti taas on. No, koira on tasaisesti sillain, keksii omia aktiviteetteja siinä, että hyvin lyhyitä hetkiä on sillain paikallaan. Ja sitten se menee maahan ja istuu ja venyttelee ja pyörii ja lyörii. Tasaisesti, missä ottaa vielä kylvykin ja rauhattomuus ei hirveästi siinä lisää, se ottaa tasaisen sillain rauhaa. Tämähän on erittäin vilakas koira. No niin, riittää nyt. Että siinä on vähän tekemistä, että saa pitää se hanskassa niin kuin säkin. Kyllä. Etäleikki kiinnostaa, ei mitään aggressiivisuutta havaittavissa. Kun ei muualla tässä koirassa ole mikään aggressiivisuutta. Tiivistä tulee hyvin juttuun ja menee suoraan sinne piilolle. Ja sitten leikkihalua on sillä ja yhteistyötä on sillä lailla, että jopa houkuttelee passiivista maalimiestä. Että tee nyt jotain tässä, että se on vähän hauskaa. Leikki on ihan ok. Silloin saa sen katsotaan sieltä. Tuo sen sitten. Haalariosuus, siinä ei ole mitään ongelmaa. Niin sanoin, että sä odotit jotain, mutta tässä ei ole mitään. Se vaan pysähtyy nopeasti ja jälkeen itsenäisesti suoraan haistaa sitä haalaria ja ei ole akreja. Ohitukset menee niin kuin näin, ei se enää. Sitä ei ole haalaria olemassa. Tosi hyvin palautuu ja muistelee semmosia, että jossain joutuu pysähtyä. Semmoisen koiran kanssa se on helpompaa, mutta se on vauhdikkaa. Sitten ääniherkkyys, ei se siinäkään sitä pelästy sillain, mutta ei sitten meidän aikarajan puitteissa ei haistaa. Vähän jo siinä ensimmäisellä kertaa kun ei vedetty, niin se kävi sitä vähän tsekkaa, mutta sen laitteen funktio on se, että se aiheuttaa sen ääniefekti ja sen jälkeen vasta katsotaan, uskaltaako se mennä siihen vai ei. Että se kävi se jo tsekkaan eikä se merkannut sen jälkeen mitään, mutta me ei voida kuvata muuta kuin se mitä se tekee. Niin, se ei mennyt siihen, mutta ei se kyllä niin pelännyt sitä sitten, jouduttiin pitkän aikaa. Niin kuin säkin sanoit, se ääni ehkä jotain sitten vaikutti, että kun sä olit siinä vieressä, niin sitten se vasta otti. Sen jälkeen, sen äänen jälkeen se hajosi. Niin se meni meidän 15 sekuntia ajanjaksotuksen jälkeen. Niin ja jälleen ohitukset täysin mitätön, ei niinku mitään. Tosi hienosti niinku palautuu. Nopeasti.
taistelutahtoinen, erittäin vilkas koira. Niin Joo. vaikuttaa aina. Joo. Hyvin toiminta. No siihen se on meillä mennyt harjoittelu. Ei ole luoksettelua harjoiteltu, kun enemmän sitä rauhoittumista kotona. Se on just siinä, että löydät sen balanssin siinä, että ei tarvitse agitoida tämmöistä koiraa, että se seikoo sen kanssa. Niin. Vaan että millä se saadaan. Joo. Ja kanavoimaan se energia siihen oikeeseen suuntaan. Joo. Aaveet, no ei aggressio, mutta ei niistä kyllä mitään laita. Se tsekkaa näistä, se kattelee muuta, että nämäkin maatassa. Olisi ja sitten ottaa itse kontaktia sen jälkeen, jos olet mennyt sinne eteen ja niin sitten tulitte kutsuttua. Niin. Se tulee ottaa. Jotain se niin vaikuttaa.